Hei vaan kaikille, mun nimi on Susanna Jääskeläinen ja työskentelen THL:ssä erikoissuunnittelijana. Ja niin kuin tuossa Hanna äsken totesi, niin nyt siitä rokotusten kirjaamisen tärkeydestä, että me saataisiin mahdollisimman kattavia ja luotettavia rokotuskattavuustietoja eri alueilta. Ja kaikki varmaan muistaa, tai suurin osa, että siitä ei hirveän monia vuosia ole, kun kaikki tiedot vielä kirjattiin paperilla ja sullottiin ehkä jopa arkistokaappiin. Ja se tilanne oli se, että tietoja ei pystynyt hyödyntämään mihinkään. Valtavastihan tämä sähköinen kirjaaminen on mahdollistanut meille, kuten potilastiedon arkisto ja rokotusrekisteri ovat tehneet rokotusten osalta. Arkistossa, potilastiedon arkistossa, ne rokotustiedot on siellä terveydenhuollon käytettävissä ja Omakannan kautta sitten kansalainen pääsee katsomaan niitä omia rokotustietoja. Tällä hetkellä toki tilanne on se, että ne on vielä siellä käyntitietojen joukossa, mutta myöhemmin mennään sitten siihen, että ne on myös koosteena, jolloin sen omien tietojen löytäminen ja katsominen on helpompaa. Rokotusrekisteri puolestaan pohjautuu täysin avohilmoon ja me pystytään sitten sen avulla arvioimaan kansallisen rokotusohjelman kattavuutta ja vaikuttavuutta ja tuottamaan niitä terveyskeskuskohtaisia rokotuskattavuustietoja ja arvioimaan ihan kuntakohtaisia kattavuuksia myös. Ja aina kun influenssarokotuskausi päättyy, niin me julkaistaan rokotuskattavuustiedot pikkulapsista ja näistä 65 vuotta täyttäneistä. Ja meillä on tämmöinen interaktiivinen karttaesitys tai karttasovellus, josta näitä tietoja voi katsoa. Sieltä pystyy katsomaan niitä oman terveyskeskuksen tietoja ja sitten vertaamaan valtakunnalliseen kattavuuteen. Tämän karttaesityksen käytöstä on myös olemassa video, josta pystyy sitten opettelemaan sen käyttöön. Ne löytyy kaikki sieltä rokottaminen verkkosivustolta. Sen lisäksi, mitä tuossa jo mainittiinkin, niin meillä on myös tälleen viikoittain päivittäviä ajantasaisia raportteja annetuista influenssarokoteannoksista. Sieltä pystyy katsomaan vähän, että miten pikkulasten ja 65-vuotiaiden osalta, miten se rokottaminen niin kuin valtakunnallisesti kehittyy ja vertaamaan sitä sitten eri aikaisempiin kausiin. Sitten meillä on myös viikoittain päivittyvä, pääsee tältä samalta sivulta, niin kirjattujen influenssarokotusten määrä terveyskeskuksittain. Eli siellä on ihan annetut annokset, että pystyy katsomaan paljonko omassa terveyskeskuksessa on millekin ikäryhmälle annettu ja pystyy vähän katsomaan, että vastaako se sitä omaa käsitystä. Jotta me sitten pystytään oikeasti luottamaan tai tuottamaan näitä tämän kaltaisia tietoja, mitä näytiä ja ne tiedot on luotettavia, niin se kirjaaminen ja tilastointi on ihan valtavan tärkeää. Ja aina ne rokotteet tulee kirjata rakenteellisessa muodossa ja asetuksen mukaan siinä täytyy olla rokotuspäivämäärä, rokotteen nimi, pistoskohta, eränumero, rokotustapa ja rokottaja. Ja sen jälkeen kun nämä tiedot on kirjattu, niin se rokotustapahtuma täytyy tilastoida käynniksi tai kytkeä tilastointiin. Niin kuin sanoin, niin kaikki pohjautuu avohilmoon, joka on käyntisyyseurantaa. Jos nämä jätetään tekemättä, niin se tieto annetusta rokotuksesta ei siirry rekisteriin. Jotkut potilastietojärjestelmät edellyttää, että se tämän tilastoinnin jälkeen vielä se käynti merkataan toteutuneeksi. Ja tämä täytyy tehdä, jotta se tieto lähtee sitten avohilmopoiminnassa. Eli toisin sanoen se ei saa jäädä niin sanottuun keskeneräiseen tilaan. Rokotuksia ei saa koskaan kirjata missään esikatselutilassa, koska se ei pakota tilastointia. Täytyy tavallaan aina muistaa tarkistaa se, että on oikeasti siinä niin sanotussa normaalissa näkymässä, mihin tiedot voi kirjata ja tilastoida ihan asianmukaisesti. Rokotteita ei saa myöskään kirjata toimistotyönä eikä avustavina suoritteina. Ja nyt kun te kirjaatte tietoja, niin muistakaa ottaa se eränumero siitä rokotepakkauksesta. Eli silloin se tulee kirjatuksi oikein, koska me tunnistetaan aina annettu rokote ensisijaisesti siitä eränumerosta. Ja tämä on myös tosi tärkeä osa sitä rokotteiden turvallisuusseurantaa. Eli nämä on niitä keskeisiä asioita.
No, mitä haasteita ja mahdollisuuksia sitten influenssarokottamiseen tai rokotusten kirjaamiseen liittyy? Niin tietysti se, että kohderyhmä on laaja ja rokotuksia annetaan hyvin useissa erilaisissa sosiaali- ja terveydenhuollon toimipisteissä. Ja nyt kun tätä influenssarokotustoimintaa ruvetaan suunnittelemaan ja sitä toimintaa järjestetään, niin täytyy muistaa se, että kunnilla on aina vastuu siitä rokotusten käytännön järjestämisestä, kun käytetään kansallisen rokotusohjelmaan kuuluvia rokotteita. Sitten siinä toiminnassa pitäisi aina pyrkiä siihen, että se rokotteen saaminen on helppoa ja vaivatonta, ja että siitä asianmukaisesta kirjaamisesta ja avohilmoon liittyvästä tiedonsiirrosta huolehditaan, koska rokottaminen on terveydenhuollon toimenpide. Sitten tämmöisiä kannattaa pyrkiä, että jokaisessa toimipaikassa tai jopa siinä ihan rokotuspisteessä on ihan kirjalliset ohjeet, että miten ne rokotteet kirjataan ja miten ne tulee tilastoida. Ja tietysti sitten tämmöisestä perehdytyksestä kannattaa huolehtia, että yleensä influenssarokotustoiminta on kausiluontoista toimintaa, jolloin siellä rokottajina voi olla semmoisia henkilöitä, jotka ei sitten jokapäiväisessä työssä sitten hoida rokottamista tai niiden kirjaamista. Kentältä on tullut sitten tämmöisiä hyvin erilaisia käytäntöjä tai toimintatapoja, miten he ovat toimineet sitten tämmöisissä kirjaamistilanteissa, jos se tiedonsiirto ei heti siitä ole niiden niin sanotusti valmis. Esimerkiksi vuoden osastolla voidaan päästä kirjaamaan suoraan sinne terveyspuolen kantaan, joka mahdollistaa sitten sen tietojen siirtymisen meille. Tai sitten joissakin paikoissa on voitu laajentaa joidenkin tiettyjen henkilöiden kirjaamisoikeuksia, että ne on päässyt kirjaamaan sitten annettuja tietoja sinne niin sanotusti terveyspuolelle. Ja sitten on myös toimittu niin, että on lähetetty listoja terveyskeskukseen kirjattaviksi, mitä rokotteita on, tai siis minkä verran on eri ihmisille annettu rokotteita. Jos sitten kunta on päättänyt tehdä tämmöisen sopimuksen esimerkiksi yksityisen palveluntarjoajan kanssa niin kuin kansallisen rokotusohjelman rokotusten järjestämisestä, niin tärkeää on muistaa se, että rokotusohjelman rokotteita saa vaan käyttää sille tarkoitetun kohderyhmän rokottamiseen, eikä mistään vastaanottokäynnistä tai kirjaamisesta tai tiedonsiirrosta siitä ei saa periä maksua rokotettavalta. Sitten tulee huolehtia siitä, että rokotukset kirjataan asianmukaisesti ja se tiedonsiirto avohilmon kautta, että siitä huolehditaan. Ja sitten jos kunta on päätynyt tämmöiseen sopimukseen, niin sitten kannattaa edellyttää myös sitä, että yksityinen palveluntarjoaja liittyy HILMO-tiedon keruuseen. Missä sitten tällä hetkellä mennään, niin vähän kertauksena, mutta rokotusrekisteri kattaa siis julkisessa perusterveydenhuollossa annetut rokotukset, mutta vuoden 2019 HILMO-tietosisältö kattaa rokotukset, jolloin se tarkoittaa sitä, että julkisessa erikoissairaanhoidossa annetut rokotukset, niin niiden tietopoiminta tulee mahdolliseksi osana HILMO-tiedon siirtoa. Ja HILMO-tiedon siirtoa tullaan yhä enemmän laajentamaan, eli se tulee myös yksityissektorille ja työterveyshuoltoon, ja tämä mahdollistaa kyllä yhä laajemman raportoinnin sitten terveydenhuollon eri alueilta. Milloin tämä HILMO-tiedon keruu, niin laajennus tulee sitten tänne muille sektoreille? Minkälainen aikataulu sillä on? Sitä en valitettavasti pysty arvioimaan. Se on step by step, pienin askelin mennään. Koko ajan tehdään niin kuin yhteistyötä yksityistenkin toimijoiden kanssa, mutta se vaatii tietysti paljon yhteistyötä ja monien eri tahojen kanssa, myös potilastietojärjestelmätoimittajien kanssa. Mietin, että jos terveydenhuollon ammattilaisten rokotuskattavuudet influenssan osalta, niin sehän on pitkälti ton varassa. Että, kyllä, mutta siinä jo myös käytetään sitten näitä, mitä niiden, että niitä sitten kirjataan. Jos käytetään kansallisen rokotusohjelman rokotteita, niin silloin niitä voidaan kirjata sitten terveyspuolelle myös. Että tämmöisiä paikallisia toimintatapoja kannattaa miettiä, että niin meille tulee kaikki tiedot ja esimerkiksi nämä kadonneet annokset, niin me ei tarvitsisi niin paljon niitä sitten metsästää. Että, niin. No niin, meiltä kadonneita ihmiset kyllä tietää, keille he on antanut, mutta sitten tieto ei välity tänne. Kyllä, ja aina sitten kattavuuden ja vaikuttavuuden arviointi niin tehostuu. Kyllä. Hyvä.
Ja lisätietoa löytyy sitten tuolta linkistä. Kyllä, nyt siellä on nyt Hilmo-oppaat sit samoissa kansissa, että enää ei ole erikseen avohilmo ja Hilmo-oppaita, että kaikki on nyt samoissa kansissa, että siellä on sitten nämä tietomäärittelyt ja niiden kuvattu tarkemmin. Hyvä.